Erinomaista päivää. Sinulle on nyt toimitettu backup-tuoli koekäyttöön. Tuoli on suunniteltu sinun hyvinvointisi tueksi korkeussäädettäviin työpisteisiin. Tämän videon ohjeella sinun on helppo ottaa backup-tuolisi käyttöön ja nauttia työpäivästä. Aloita säätämällä treenivastepallon korkeus haluamasi asentoon. Mitä enemmän säädät palloa punaiselle, sitä tehokkaampi on tuolin treenivaste. Säädä tuolia siten, että lantio on istuessa avoimessa ja luonnollisessa kulmassa. Tämän jälkeen aseta jalat tukevasti jalkalevylle ja löydä itselle mukava tasapainopiste. Aseta backup-tuolisi työpöydän alle selkänoja edellä videon osoittamalla tavalla. Istahda tuolille ja pyörähdä lähelle työpöytää. Anna jalkojen levätä tukevasti jalkalevyn päällä ja varmista, että istut niin sanotusti tuolin perällä. Säädäthän työpöytäsi siten, että voit pitää käsivarsiasi noin 90 asteen kulmassa. Kun haluat nousta tuolistasi, riittää, että pyörähdät ja nouset ylös. Voit myös halutessasi käyttää backupin pyörällistä alustaa. Näillä ohjeilla pääset nauttimaan backup-tuolistasi korkeussäädettävän työpisteesi äärellä.